Mutta sinä olet siellä, että jos hän tippuu. Katso mitä Jamil tekee. Älä teki nyt, se häiritsee. Hei, se näki sen video. Pois vaan. No niin, Jami. Go, go, go. Go, go, go. Teki uudestaan. Teki uudestaan. No sinä olet siellä, Johannes. Hän tekee siellä. Noin. Mitä? Mitä? Mikä? Mm? Ja me ei enää tekee sama. Älä huono. Jami, teki uudestaan. Samanlainen. Hyvä, hyvä. Hyvä, hyvä. Hyvä. Vielä. Uudestaan, uudestaan. Uudesta samaa. Go, go, go. Kato, kato. No, no, no. Kato, mitä hän tekee kohta. Soko on siellä, soko. No niin. Äkää tekee sama äsken. Go, go, go. Go, go. Hei. Äkää, go, go, go. Go, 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 go. Go, go. Ala teki näin, ala teki näin. Ala teki näin. Kestäisi nyt. Go. My gosh. Oh my gosh. Yum, yum, eating socks.